Tsekki, missä sä oot? App. No, Allu vielä. Tuosta 40 metriin pääs. Lähes sitten 30 metriin. Ei oo vasemmat polvi sinne. Joo, me otetaan se mistä tuulta. Aa, tullu. Pappaa, 4, 3, 1, 0. Vittu. Mä stabiloin tekeen. Ai, mä oon maas. Joo, niin mäkin. Kyllä, mitä sä menetit? Ylös siitä. Joo, kombat on menetetty ja musta tuntuu, että meillä on suurin osa enemmän tai vähemmän maassa. Ulvorekimi, jos pääsette, niin tulkaa tänne compoundia kohti, katsotaan, jos pystytte auttamaan meitä. Luokan varovaisin meidät oikeesti niinku metlaarkaan tänne. Se on joku 4 jalkamies pasentia oikean puolella. Meidät tästä ei vaan nähnyt yhtään mitään, mutta viholliset näkee kaikki puskeilla. Tämä oli niin kriitin näkemä. Tätä jäsen. En oo tullut. Mä nyt mäkin kuulin. Mä tiesin. Joo. Manu! Error. Mä oon vähän pahas paikka. Error. Miss. Mitä vittua? Error. Error. Mulla tuli taas erroria tuolla TS. Error. Error. Ota kuudesta. Error.